Hei, tutustutaan tällä videolla siihen, kuinka Kuopion kansalaisopiston verkkokauppaa käytetään puhelimella. Meidän verkkokauppahan löytyy osoitteesta opistopalvelut.fi kautta Kuopio tai kansalaisopiston kotisivujen kautta osoitteesta kansalaisopisto.kuopio.fi. Tällä hetkellä meillä on täällä verkkokaupassa avoimena 1014 kurssia, mikä on ymmärrettävästi niin iso määrä, että sieltä seasta voi olla hankala löytää sitä omaa yksittäistä, juuri minua itseäni kiinnostavaa kurssia. Kursseja kannattaakin suorattaa tai rajata tämän suorata hakutuloksia -painikkeen takaa löytyvillä rajauskriteereillä. Tabletilla nämä rajauskriteerit näkyy hieman tabletin näyttökoosta riippuen yleensä siinä kurssilistauksen vasemmalla puolella jo valmiiksi, mutta pienempinäyttöisillä laitteilla, kuten puhelimilla, tuo suorata hakutuloksia -nappi tai näkymä pitää ottaa siitä erikseen esiin. Näissä rajauskriteereissä on esimerkiksi teemarajaus, joka sisältää muutamia eri ainealueet tai oppiaineet yhdistäviä tai ylittäviä rajauskriteereitä, esimerkiksi hyvinvointiin, luontoon, ympäristöön tai uusiin kursseihin liittyviä valintoja. Osastokriteerit sisältää nämä meidän toiminta-alueen paikkakunnat, paikat, esimerkiksi Kuopion kaupunkialueen, Vehmersalmen, Riistaveden, Maaningan ja meidän sopimuskunnat Kaavin, Rautavaara ja Tuusniemen sekä muut. Myös opiston luennot löytyy tuosta omana osastonaan, samoin kuin meidän lahjakortit. Katsotaan tässä nyt näitä Kuopion kursseja. Jatketaan sitten ainealueen valintaan. Opiston eri ainealueet, millä opetusta järjestetään. Katsotaan vaikkapa kotitalouden kursseja ja katsotaan mitä tuolta muu ruoanvalmistus ja leivontajien juhlat ainealueesta löytyy tai aineista. Voin ottaa ja katsoa joko kaikkia tietyn aineen kursseja tai sitten vain niitä tiettyjä, jos ja kun siellä on niitä ainealueen ala-aineita. Lisäksi täältä voisin etsiä kursseja rajata lukukauden mukaan. No nyt meillä on siellä vain kevätlukukauden kursseja, koska syyslukukausi on näin joulukuun lopulla jo loppumassa, tai opetus alkaakin olla jo ohi. Viikonpäivän mukaan minä viikonpäivänä haluan opiskella. Ja paikan mukaan. No nyt kun siellä on sitä kotitaloutta jo valittuna, niin siellä on näkyvissä enää vain meidän puistokartanon A021 kotitalousluokka. Jos en olisi vielä noita aineita tuonne rajannut, niin sieltä tästä löytyisi ihan kaikki opiston opetustoimipisteet niin tästä puistokartanolta kuin eri puolilta Kuopion seutua Pohjois-Savoa. Klikataan tuo katso tulokset-nappi tuosta ja näillä rajauksilla, eli kotitaloutta Kuopiosta aineessa muu ruoanvalmistus ja leivontajien juhlat, löytyy 10 kurssia. On iltapala- ja onnellisuustaitoja, tulisen ruoan ilta, viikonlopun brunssi ja niin edespäin. Tulisen ruoan ilta kuulostaa mielenkiintoiselta. Klikataan tuolta kurssin nimestä ja päästään tutustumaan siihen kurssin tarkempaan kuvaukseen. Mitä se kurssi pitääkään oikeasti sisällä? Kurssin kuvausteksti ja muut tärkeät kurssiin liittyvät tiedot löytyy tältä sivulta. Esimerkiksi tässä tapauksessa tämä kurssin hinta sisältää 20 € raaka-ainemaksua, josta alennuksia ei voi saada. Lisäksi täällä näkyy kurssin kalenteri. No, tämä on tämmöinen yhden illan kurssi, niin tässä on vain yksi opetuskerta. Mutta jos ilmoittautuisin pidemmälle kurssille, niin tässä näkyisi sitten ne kaikki kurssin opetuskerrat. Esimerkiksi 24. tammikuuta, 31. tammikuuta ja niin edespäin. Kurssin kurssimaksu vielä kertaalleen ja mahdollisuus tai tuo nappi, josta kurssi lisätään omaan ostoskoriin, löytyy täältä. Lisäksi näkyy kurssin opettajan nimi ja kurssiopetuspaikka sekä sen sijaintikartalla. Lisäänpä kurssin nyt ostoskoriini. Tuonne oikeaan yläkulmaan ilmestyy tuonne
ostoskorin kuvakkeeseen punainen numero 1 ja 20 minuuttia merkiksi siitä, että tämä kurssipaikka on nyt minulle varattu ostoskorin 80 minuutiksi. Jos haluaisin, niin voisin palata tuonne kurssihakuun uudelleen ja lisätä vaikkapa toisen, kolmannen, miksei neljännenkin kurssin ostoskorin ja ilmoittautua sitten kerralla kaikille. Mutta nyt tässä tapauksessa klikataan tuota ostoskoria ja päästään tänne täyttämään osallistujien yhteystiedot. Omat yhteystiedot, tilastotiedot ja tarvittaessa maksajan tiedot, jos ilmoittaudun tai ilmoitan jonkun toisen henkilön omasta puolestani. Ja yhteenvetona sitten vielä, että millekäs kurssille ollaankaan tosiaan ilmoittautumassa, kuinka paljon se maksaa. Linkki ilmoittautumisohjeisiin ja valinta siihen, että ne ehdot on luettu ja hyväksytty. Kun yhteystiedot on täytetty, voidaan klikata tuota lähetä ilmoittautuminen -painiketta ja saadaan sitten lopullisesti siinä se oma kurssipaikka. Ilmoittautumisen jälkeen täällä verkkokaupassa on mahdollista sitten maksaa oma kurssimaksu jo etukäteen verkkokaupan kautta, verkkopankista tai esimerkiksi omalla luottokortilla, pankkikortilla ja ainealueesta riippuen mahdollisesti myös työsuhdeeduilla, kuten Smarttumilla tai e-passilla. Lyhyesti näin yksinkertaista tuo verkkokaupan käyttäminen on. Tosiaan kannattaa ehdottomasti käyttää tätä suorata hakutuloksia -painiketta siihen omien kurssien rajaamiseen ja löytämiseen sieltä tuhansien kurssien joukosta, mitä meillä Kuopion kansalaisopistossa on tarjolla. Toivottavasti löydät mielenkiintoista opiskeltavaa ja nähdään kansalaisopistolla. Kiitos.